Topi Sorsakosken uusi albumi itse asiassa on miehen ensimmäinen studioalbumi 7 vuoteen. Turha kysyä, missä Topi on ollut kaikki nämä vuodet, sillä hän on ollut koko ajan keikoilla suomalaisia viihdyttämässä. Kysytään kuitenkin, että miten elämä noin yleensä on miestä vienyt? No kiitos kysymästä. Se on mennyt, elämä on mennyt hienosti minun osaltani eteenpäin. Tässä on täysissä sielu ja ruumiin voimissa ja rauhallista elämää ähtärin korvessa. Sä vaikutat hyväkuntoiselta ja uudella levyllä laulat todella hienosti, eli jotain on siis tapahtunut elämäntavoissa ja elämänkuviossa muutenkin. No ei nyt niin merkittävä. Ainoa merkittävä tapaus, mitä on tapahtunut 3 viikkoa sitten, on mä lopetin tupakan polto. Se nyt on ainoa merkittävä. Onko se heti näkynyt muuna kuin hermostumisen? Onko kunto kohentunut? Ei se on näkynyt missään muuta kuin vaan, että hermot on tosissaan pinnalla ja suuttuu pienimmistäkin asioista. Uusi levy kuulostaa jotenkin erilaiselta. Onko tämä hiomisen käytetty enemmän aikaa kuin normaalisti? Ei ole, kun se on vaan sillä tavalla, se on vaan naksahti kohdalla, että ei sitä ole hiottu kauan, mutta en mä osaa siitä sanoa mitä. Se vaan naksahti kohdalle. No miten sä määrittelisit tuon levylinja? No se on sellainen aika sillisalaatti. Siellä on muun muassa, jos ajattelee ajallisesti niiden biisiä, mitkä no cover-biisit, mitkä siellä on, niin niiden tuo haitaria on iso. Siellä on sellainen Alma Koukanin biisi, mikä on jo eka kerran levytetty jo 1917, että se on niin vanha biisi. Tai niin kuin löytyy tiedot siitä biisistä. Ja sitten viimeisin cover-biisi, mikä siellä on, niin Boo Kaspers-orkesterin 2 vuotta sitten ilmestyneeltä levyltä, että siinä ajallisesti liikutaan aika isossa haitarissa ja nämä cover, tai siis nämä sitten nämä, mitkä on mulle tullut nämä biisit niin lähetetty, niin ne on nyt tämän 7 vuoden ajalta ne on löytynyt nuo biisit. No mistä näinkin pitkä tauko levyjulkaisussa johtui? No en mä tiedä, se on aina kun itse on nämä kaikki hommat omassa käsissä, niin sitten se vaan niinku vaan työn sitä eteenpäin, että ei mun nyt huvita tänä vuonna tehdä levyä. Se on se onni ja autuus ja kirous, kun on omassa hallinnassa kaikki, niin sitten ne yhtäkkiä huomaakin, että tässä on mennyt 7 vuotta. Niin kun olen mä muiden levyillä, olimme agentsien levyillä. Se on kuitenkin ollut kaiken maailman säpinää, mutta sitten ei ole vaan tullut yhtäkkiä omalle. Vaan mitä tässä onkaan tehty, niin ei ole tehty 7 vuoteen omaa levyä, nyt aletaan äkkiä tekemään. Tiedämme, että sä olet aktiivinen keikkamies. Millaisella keikkatahdilla sinä ja kulkukoirat nykyään liikutte? No me vedetään, meillä on 2 pitkää lomaa vuodessa, että syksyllä ja keväällä ja sitten muut ajat me vedetään keikkaa. Sellainen, mitähän mä sanoisin, paimillaan on niin melkein joka ilta ja sitten viikonloput tietenkin näin, jos on tuollaisia vaikeita aikoja, mutta en mä tiedä. Kyllä meillä tammikuussakin on, vaikka jo sanotaan, että Suomi on pysähtyneessä tilassa, niin kyllä meillä yhtenäkin tammikuussa oli yli 20 keikkaa. Ja sä oot varmaan niitä harvoja, jotka voivat sanoa keikkamyyjälle, että miten paljon keikkoja myydään. Niin. No siitä on jo pitkä aika, kun jätit Helsingin maisemat ja muutit kotiseudulle Ähtäriin. Olisiko julkisuutta, mammona ja juhlaa ollut enemmän, jos olisit patsastelemassa kaiken maailman kokkareilla juurilehdissä? Ei se. En mä usko, että mun yleisö niin paljon lukee tai välittää siitä, että onko mä tuossa noissa kissaristiäisissä. En mä ole sellaista julkisuutta oikeastaan tarvinnut mihinkään. Sitä on tullut kyllä hyvässä ja pahassa, kun itse on tuolla mokailut tuolla maailmalla, niin kyllä ne on näköjään se julkisuus on tullut perässä hyvässä ja pahassa. Ja eikö se ole niin, että kansantaiteiden pitää asua kansan keskellä? Niin, nimenomaan.